Päivän vodion 3 2 minuutin AMRAPia. Outoja liikkeitä. Ensimmäinen 2 minuutin AMRAP. Hypätään tankoon ja suoritetaan 1 toast to bar, 1 chest to bar. Ja tätä jatketaan maximum effort for time 2 minuuttia. Josta välittömästi siirrymme seinälle seuraavaan 2 minuutin AMRAPiin, jossa suoritetaan single handstand pushuppeja. Eli yksittäisiä käsillä seisoita punneruksia. Aina noustaan seinälle, tehdään punnerus, jonka jälkeen käydään 2 jalalla lantio täysin. Jumalauta. Hiljaa immonen. Jonka jälkeen käydään 2 jalalla, ojentaa lantio ja palataan seinään. Käsillä seisoita punnerukset saa suorittaa joko tiukkana tai kippaamalla. 3 2 minuutin AMRAP on henkilökohtainen lempiliikkeeni wall ball 2-for-1s. Eli yhdellä heitolla suoritetaan 2 kyykkyliikettä, toinen sillä aikaa kun pallo on ilmassa. Pitäkää hauskaa.